4. väylän jälkeen Bryson oli periaatteessa ulkona. Mutta sitten sä mietit yhtäkkiä, kun Rose tulee vaan sieltä niinku out of nowhere. Vitsi se oli kyllä. Mä en voi niinku uskoa se, että se lopussakin, kun Rose upotti sen piirokon vikalla väyllä. Nehän hädintuskin näyttää. Nehän niinku leikkasi siihen nopea tälleen näin, kun se upotti sen. Yep. Että sillä, että se teki comebackin ja tulikin tasoin Rodinkaan. Nehän oli jo unohtanut sen. Niin. Ja sitten hetki sitä ennen Reed upotti sen hauloutin. Näitte sitä sen? Ei. Joo, se pani Eaglen. Kakkoslyönnin sisään par 4. Sehän tuli kans -9. Niin sekin oli niinku lyönnin päässä johasta, oliko se sillain? Joo, ja ne kaikki tapahtu 30 sekunnin sisään. Ja sitten se oli sama aikaa, kun mun mielestä Rodeo tyysi just puttaamassa tai jotain. Okay. Niin kun lähetys, kun ne ei näyttää mitään, niin sitten missasit kaikki näistä. Siinä hetken niin olisi voinut voittaa vahtua 2 kertaa. Niin. Ja lähetys ei edes pysynyt, niin sitten mä mietin, että jumalauta tässä on tapahtumaa. Että mä en muista milloin viimeksi on niin noin hyvä Mastersi ylipäätänsä, vaan että siis en ihan oikeasti muista. Tai Majori.